hieno tuntuu, että neljäs vuosi akademis lähtee nyt. Ja makea on taas päästä puuhailemaan ja opettelee uusia asioita. Ehkä eniten odotan sitä Hyrynsalmen ajoleiriä, että pääsee vähän ralliautokin koittaa. Ja on kyllä ihan varmasti ollut hyötyä. Joka vuosi jotain uutta tulee aina. Ja aika paljon saanut puusta sieltä erot tukea fysiikkapuoleen ja sitten tietysti jotain ajollisiakin juttuja en oppinut. Varmasti ollut hyötyä. No mitä ei ole ihan sata varmaa vielä, mutta mä tiedän mitä mä haluan tehdä. Mä haluan ajaa GT-autoja ja Aasiaa. Aasia olisi se ehkä ykköstavoite, mutta ei ole mitään ei ole vielä virallisesti sovittu, että katsotaan mitä tulevaisuus tuo tullessaan. No GT-auto on ammattia. Le Mansin voitto olisi aika makea ainakin ja päästä noita kestävyyskisoja. Hyvä tiimi, tehdastiimi ja voittaa siellä. Ne olisi tosi, tai semmoinen iso haave. Hyvä, kiitos. Kiitos.